Oho! Mun nimi on Erik Eki Tammenpää, eli Eki. Mä oon saavuttanut NHL-videopelissä kaiken mahdolliseen, mutta nyt mä haluan selvittää, kuinka hyvä musta voi tulla oikeassa lätkässä. Tässä sarjassa mä kuvaan mun elämää kohti niin hyvää lätkämaalivahtia kuin mahdollista sekä omaa arkea matkan varrella. Tää on unelma. Hypätään heti jäälle. Toiseksi viimeiset Salamoiden treenit tällä kaudella itellä. Ja en tiedä johtuuko näistä mun uusista lenkeistä, oheistreeneistä, ruokavaliosta vai mistä. Mut mulla on ollut loistava fiilis jäällä viime aikoina. Tuntuu, että on ollut energiaa paljon enemmän kuin ennen. Ja se on näkynyt siinä, että kiekot jää paremmin. Vaikka ei nyt tietenkään kaikki jää. Mut just kun on jäät loppumassa, niin tää on loistava tunnen kuitenkin eron, että se mitä mä tällä hetkellä teen, niin vie tätä mun omaa peliä eteenpäin. Kilpikäsikin on tuntunut toimivan nyt vähän paremmin, mutta tää on tällä hetkellä asia, jonka kanssa painin. On vähän enemmän yrittänyt pysyä pystyssä, ettei just turhaa avaa yläkulmia, mutta sit voi käydä näin, jos tilanteet lukee väärin. Palataan tähän myöhemmin videossa. No niin, mä oon menossa nyt hoikoon. Junnuja, ja nää oli U14, U13. U14, U13. Joo, Markon kanssa. Te muistatte, Marko viime vuonna veti mulle veskakoutsia videolla. Ihan ennen kuin mennään tähän koutsaukseen, niin ootko sä kattonut mun pelejä tässä viime aikoina, klippejä? Olen kattonut. Joo. Olen kattonut. Mitäs tälleen vuoden sisällä, niin mitä mieltä tekemisestä? Parempaan suuntaan. Parempaan suuntaan ollaan menty koko ajan. Kyllä. Joka pelissä parempaan suuntaan ja joka pelissä tulee hyviä hetkiä, mutta sitten tulee vähän niitä, mistä lähdetään kehittämään. Niin, totta kai. Mikä on semmoista isoin kehityskohta tällä hetkellä? Ehkä mä sanoisin tän, että aktiivisuus. Aktiivisuus? Niin. Okay. Ehkä tämmönen niin kuin se suurin yksittäinen, niin. Mitä voi olla. Mitä sä meinaat aktiivisuudella? Eli lähdetään niihin kiekkoihin vastaan, mennään kaikkiin ränneihin ja näihin. Joo. Uskalletaan olla aktiivinen ja haastaa niitä pelaajia. Joo. Varsinkin, että jos sieltä tulee jotain 2-0, niin oikeasti otetaan sitten se veto ja jätetään syöttö niille, koska syöttö on aina riski. Niin, tää on. Sanot samaa kuin viimeksi. Siis mä oon vaan fiiliksi, että pääsee tekemään maaleja. No niin, kamera päässä, kohta mennään jäällä. Mä kuulen, että tärkeä osa koutsausta on niinku purkka, niin sieltä. Kyllä. Purkka on se tärkein osa koko valmennus. Ja sitä pitää vaihtaa tietyn välein. Kun maku lähtee, niin sitä täytyy vaihtaa. No niin. Oho, sä laitat neljä. En oo ennen saanut uploadeja jäälle mentäessä. Mitä sun piti sanoa? Yksi. Katsotaan, mä pääsen tekemään sulle maaleja täällä. Tää oli kiva. En uijilla käynyt nimittäin kertaakaan tänä talvena, niin pääs vähän pelaajanakin neppailemaan ja koutsaa just vähän nuoria veskareita. Tässä treenit mitä vedettiin. Otettiin alkuun molemmilta tolpilta veskari vastaan ja veto. Mutta sulla on rällä hyvin edes, kun sä tuut vastaan. Sit kun se veto lähtee, niin se on vähän takaspäin. Se on mulla itellä välillä samaa. Kannattaa puistaa vaan pitää edes. Sit se jää siihen. Toinen treeni oli maalin takaa tolpalta tolpalle meno, syöttö keskelle ja veto. Niin se meni. Junnut näytti, että oli kanava tilauksessa. Se on oikein. Ai. Nyt löytyi muuvi. Siellä aamistetaan. Oletko sulle mitään kommentoitavaa? Älä sieltä laita. Mitä kommentoitavaa? Ei oikein ole, se hyvältä näytti. Hattu tänään täynnä ja... Toi mitä sanoit, niin tasapaino mun mielestä pitäisi pysyä vähän paremmin. Joo. Tuut vastaan, vähän karkaa välillä. Sit oikeesti tuntuu, että sä otit jokaisen kiinni, kun sä pääsit kunnolla pysähtyä ja otit maltin sen torjunnan. Seuraavaksi tällainen muuttuva treeni, missä voi tulla veto heti, tai yhden syötön jälkeen, tai jopa vielä 2 syötön jälkeen. Hyvä kop. Lopuksi neppi tuolta keskialueelta, jonka veskarin pitää palauttaa, ja sit läpäri. Mä sanoinkin junnuille, että nää menee sit videolla. Vedän nyt muuvin, mitä on veri aina junnuissa. Musta tuli veskari. Tää meni aina silloin 10-vuotiaalle. Hukkasko suomalainen jääkiekko jopa kaikkien aikojen pelaajatalentti ja rankkarispesialisti, kun mä menin maalivahiksi. Oi. No joo, ei, mutta oli todella hauska jää ja kiitos Markolle kutsusta. Marko on sen verran jeesinyt mua näissä omissa kuvioissa, ihan kamerankin ulkopuolella, niin en mä vaan voinut sanoa ei.
Terkkui kans näille 3 HJK Junnu-veskarille, ketä pääs vähän koutsaa. Oli tosi hyvän näköistä settiä. Ja vaikka te ette sitä liikaa nähnytkään, niin rankkareiden ulkopuolella näille 3 siis ei meinannut mennä melkein mikään sisään. Mut joo, tää oli mukava ja enköhän mä jatkossakin tuu jotain tämmösiä samantyylisiä koutsaushommia aina välillä tekemään. Haluatko mun vlogi? Onko tää se unelmavlogi? No ehkä. Katsotaan vähän semmoinen unelmavlogi. Mulla on aina ollut iso kunnia. Onko mä yhden vlogin? Silloin kun me oltiin Saksassa äijän kanssa. Joo. Silloin mä olin unelmavlogilla. Mä oon aina ottanut, pääsinkö taas. Pääsee toisen. Mutta voitteko kommentoida Ronnie Backin video, että Rapsu ja Eki YouTube-alsta. Mä katson, että kommentoitte aina, että Eki YouTube-alsta. Kommentoikaa ensi kerran silleen, että me molemmat päästään sinne. Joo, kyllä. Mun on siis ihan pakko näyttää. Mä olin just Rapsun katon lippulaivassa tapahtumassa. Me järkettiin semmonen pikku pelitapahtuma. Sinne vähän aktiviteetteja. Niin kattokaa mitä mä sain. Eki Koru. Sydämiä siinä. Iso kiitos. Siis mä sain kirjekuoren, missä on piirustuksia. Oh my god. Siinä on minä. Kiekkoispopaita päällä. Omage. Ja sitten voittavaton huppari ja Ekiloiko päällä. Siis ai että lämmittää sydäntä tommosia. Kiitos. Mun jään ulkopuolisen treenin suhteen on ollut hyvä buuki nyt ja varsinkin ruvennut juoksee just enemmän sen mun katastrofaalisen Cooper-tuloksen jälkeen. Jätkääkää lenkillä. Jaha on tultu. Iso kunto. Mä en maistunut kaujamaan. Leikki polku. Kertoo. Perjantai-ilta kello 9. Muuten huomaa, että kevät tulos, kesä tulos, kun valo saa vielä tähän aikaan. Mutta mä oon menossa jäälle. Herran jestas. Tänään oli eka kerta koko sarjan aloittamisen jälkeen, kun ei tehnyt mieli mennä jäälle. Syötiin tossa sushi, jengi otti viiniä niinku ympärillä. Sitten mä oon silleen, että hei, no mä menen pelaan lätkää perjantai 9 kolmosdivari jäällä. Mä menen paikkaan vielä, ei oo siis oma tie, että nää on Granin jäät. Mutta hei, kuinka moni kolmosdivari veskari menee perjantai-iltana jäälle? Sen jälkeen kun kaudet on ohi ja kevät ja kaikkea. Tää palkitaan pitkäs juoksussa. Perjantai-illan primetime hokia. Tälleen kauden lopuksi, niin ihan missä vaan käytännössä käy jäällä, niin se on vaan koko kentän peliä tai pienpeliä. Alkuun jää kiekko tosi hyvin kiinni. Tässä kuitenkin tehtiin aika likainen maali meikälle. Hyi olkoon. Tässä myös pari maalia, missä voi sanoa, että aika puhtaat paperit saan itse. Mä itse tykkään aina, että pakit ottaa näissä 2v1 syötön pois ja antaa mulle vaan vedon. Se on vaan niin paljon helpompi itselle ainakin pelaa niin, että tietää, että pystyy keskittyä just siihen vetoon. Sitten jos se veto menis, niin se on omaan piikkiin, mutta sitten taas noihin syöttöihin tai ripareihin, niin en mä voi niitä omaan piikkiin ottaa. Tääkin on vähän kaksipiippunen. Jotkut haluu, että pakki menee päälle, mutta mun mielestä huonoin mitä sä voit pakkina tehdä on pelata tommoista välimallia ja sit vähän niinku antaa se vedon ja syötön. Siitä ei mun mielestä mitään hyötyä. Ihan vaan niinku kaikille pakeille vinkkinä mun mielestä, mun näkökulmasta 2-1. Mut noi pitäis aina puhua oman veskarin kanssa läpi. Mut joo, yleisesti vähän sama mitä puhuin ekoille jäillä, niin hyvä fiilis pöntössä ja mun mielestä mun pelikin näyttää jotenkin paremmalta tällä hetkellä, mitä vaikka jopa kuukausi sitten. Et kyllä mä koen, että asiat menee oikeaan suuntaan. Tässä muuten taas veto, missä ajan pystyyn seisoo. Se näyttää tosi tyhmältä, kun kiekko menee sisään ja sä ajat pystyy, mutta samaan aikaan tuolla voittaakin tilanteita. Et vähän kaksipiippunen juttu. En mä niinku ihan joka vedos halua jäihin mennä. Ja totta kai silloin kun jään pystyy, niin ei se mitään randomia oo. Kyllä sä pystyt lavasta ja pelaa, jos sut hyvin lukee, varsinkin näillä tasoilla, mihin se veto tulee. Tää oli muuten leijaseivi. 80-luvun toispolvi liuku ja mahilon varrella kiinni. Täällä katsotaan NHL playoffeja aamusta. Tää on siis niinku, tää on vuoden parasta aikaa oikeasti aina tää, kun NHL playoffit alkaa. Sitten me saadaan vähän NBA, että niittenkin playoffit on käynnissä. Niin aamulla aina pelejä käynnissä, niin mä laitan tähän näin. Ja sitten mä katson kaikki highlightit ennen kuin aamulla lähtee käyntiin. Tai sitten tuolla salilla. On outoa katsoa, kun ei oo Torontoa. Siis ketä mä kannatan? Siis oikeesti mitä viimeiset 8 vuotta tai jotain, niin aina mulla on kuitenkin joukkue, kenen pelit mä katon ja on niinku näin. Niin niinku, ja näin, ja ketä mä kannatan, niin ei oo mitään nyt. Nyt mä oon aika lailla kattonut eriä ja highlightteja, joten en mä kokonaisia pelejä kattonut. Siis ei niinku... Ketä mä kannatan?
Ei oo fiilistä, ei oo samaa fiilistä ilman Toronto. Ja hei, kertokaa kommenteissa teidän veikkaukset Stanley Cupin voittajaksi. Tässä on mun kaavio, mä luulen, että Tampa Bay voittaa Minnesotan finaaleissa, mutta kertokaa kommenteissa omanne. Silloin kun tää video menee ulos, niin eka rundihan on varmaan jo pelattu, että te ootte jo fiksumpia siinä vaiheessa. Mä oon ihan vähän soveltanut mun treenejä kanssa, että mä en vedä sitä samaa ohjelmaa joka aamu, mikä mä kehitin itselleni, että mä oon huomannut, että vähän on fiksua soveltaa välillä. Ensinnäkin, että tylsisty salilla ja sitten, että varmasti kaikki kohdat kehittyy, niin mä sitten yritän kehitellä vähän kaikkea muutakin tähän. Kattokaa, kun tuli kylähieron bisneksi. J. Parkkila. Vähän voittamisen kulttuuri. Tuli ihan väärällä benchillä. Tuoksuu se torontomainen vähän masennus, että mä ei kauan viitti olla kyllä kylässä. Tulee vähän tarttua jo sen Toronto-hajut. Hei, nyt kun saan video päällä. Okei. Mitä nyt on? Voittamisen kulttuuri, kun sä oot lähtenyt vähän urheileen, niin sä voit laittaa niskaa. Kokohan on vaikea sanoa. Onks tää mulle? Se on sulle. Ei voi olla. Sä oot tommonen jääkaappipakasti, niin koko on vähän hankala, kertaa nää jenkkiversiot aina sitten, mitä isomman otat kun on pituutta, niin sitten on sivultakin leveä, mutta kyllä sun juoksutreeneihin toimii hyvin. Joo, no niin, kiitos paljon tästä. Seuraavalle lenkille mä voin laittaa. Ei oo nyt omaa jenkin playoffeista, niin voi laittaa playoffeihin jotain muuta. Kyllä. Heitä nopeasti ihan nyt tällä hetkellä, ketkä menee finaaleihin. Eka rundi on puolella. Että liian aikaisessa ykköskierros. Ihan, no mut sen takia just tällä hetkellä. Ootas nyt. Edmontonin mä voitin. Kyllä mä sanon, että se on Centralin porukka menee sitten päätyy. Se on se Dallas tai Colorado ja sitten... Sä et usko Minnesotaa. Mä veikkasin sen jatkuun tätä sarjaa. Mä veikkasin, mutta pitäis ne maalit tehdä sitä kun tarvitaan. Mä en tiedä onko sieltä ja idästä. Mä olin Tampan kelkassa, kun mä niin luotin niihin, mutta... Se tylsä vastaus oli Carolina, kun sen tie on helpompi. Niin, Ottavan jälkeen tulee se Philadelphia, no ne voittaa Philin, ne on 4 joukossa, sitten tulee joku sieltä toista vuoteen. Mä sanon sen tylsän Carolina, vaikka mä en halua. Pelin jälkeen voi luovuttaa Tampan suhteen, vaikka on ollut tiukkaa. En mä luovuta, mutta se Carolina tie on niin paljon helpompi, niin. Että mä en sanon sen tylsän Carolina. Okei, eli Carolina... Central. Joku Centralista. Okei. Colorado. Sä backkäät sen. Kyllä mä backkään sen verran, joo. Parkkila vei mun koira. Joo, pakko eikä, se me ollaan tiimi. Noniin. No. Ei kato nyt, se lähtee oikeesti mukaan. Joo, naisten mies, joo, tuu. Ei, mitä tää on? Se on se Colorado, kato. Ai se on sellainen. Jaa, laitetaan. Se on naisten kanssa, se ei auta muutama voitto ja kato, ne on heti ihan ihmeessään. Vai mitä? Kattokaas tätä, mun mailat on tullut. Te ette ole nähnyt tätä, mutta silloin varusteiden yhteydessä, kun mulle tilattiin ne pari kuukautta sitten, niin mulle tilattiin mailat. Ja mailat tuli nyt ensimmäisenä. Ensinnäkin pitää sanoa, että malttia kaikille, jotka on niinku, siis yli joka jaksossa joku huutelee, että missä mun kamat on. Siis tilaustuotteella, jääkiekkomaalivaihe varusteet kestää monta kuukautta tulla. Ne pitäisi tässä nyt lähiaikoina tulla, siitä on 2 kuukautta, kun ne on tilattu, mutta ne on tulossa. Nyt tuli mailat. Täältä näyttää. Näitä on tosiaan 3 kappaletta. Eli ensi kaudeksi nää riittää loistavasti. Ja sama idea kuin mun veskarikamoissa, eli alaosa niin kuin liila ja sitten yläosa valkoinen. Nää tulee sopii niin hyvin niihin kamoihin. Kertokaa mitä mieltä näistä. Ja tosiaan kamat tulossa sitten jossain vaiheessa. Otin muuten otekorkeuden 2,5. Eli mä oon 188, yli 190 senttiä, luistimet jalassa. Mä oon miettinyt, onko tää vähän pieni mulle. Mä nyt siis tällä hetkellä pelaan 2,5. Mä aloitin tähän kauden 2,7 puolella. Mä oon koko ajan vähän niinku laskenut sitä. Mutta just viime aikoina on vuotanut se kilpi, niin mä oon ajatellut, että pitäisikö vaihtaa. Mutta nyt ainakin kun tuli mailat, niin mennään tällä. Ja totutaan tähän 2,5 ja niin adjustataan sitten sen mukaan. Kammat ei ole vielä tullut, mutta uusi maila testissä. Katsotaan, tarttuuko uuden mailalla pari nyt. Ja heti maila torjunti. Kauden viimeiset Salamoiden jäät itellään ja katon nyt. Uudella mailalla syötöt on lavassa. Häpä. Mä tykkään muuten kans tästä kuvakulmasta penkiltä. Tätä pitäisi käyttää vähän useammin. Näkee enemmän edestäpäin, mitä pelaajat näkee, kun pelaa mua vastaan. Mun mielestä mä näytän jotenkin muutenkin paremmalta tältä kuvattuna. Tässä muutama tilanne ja yksi vähän vaarallisempikin osu. Jaa. Hei.
Oho! Huhhuh. Otti one-timer suoraan keskelle kypärää ja se kyllä tuntuu. Mutta ei mitään, kun pelat maalivahtina, niin noita pitää olla valmis ottaa vastaan ja se kiekko jäi. Se on tärkeää. En olisi kyllä tähän pelipaikkaan pystynyt edes 30 vuotta sitten. Ja kuvitelkaa nyt oikeesti, että jengi on vääntänyt ilman maskia tuolla maalissa joskus. Siis ihan sairasta menoa ollut. Nämä jäät oli parhaat, mitä olette nähnyt tässä jaksossa. Ei monta kiekkoa mennyt tässä pelissä. Ja siis mä koen, että tää mun peruspaketti rupeaa oikeasti olemaan hyvä. Edelleen joskus putoaa ne kädet liikaa välillä vedoissa. Riparikontrollia pitää parantaa. Ja isoin on mun mielestä se urheilullisuus ja kunto, mistä mä oon koko ajan puhunut. Mut mulla on kyllä fiilis, että hyvä tästä tulee. Ja en oikeastaan malta oottaa jo ensi kautta ja pelejä. Vaikka tässä on tosiaan vielä pitkä kesä edessä. Ja paljon töitäkin itsellä vielä tehtävänä, nimenomaan se urheilullisuuden suhteen. Joka tapauksessa oma peli menee selkeästi eteenpäin ja siksi mä tätä sarjaa teenkin. Mä olin just pahinta painajasta tossa joku 10 sekuntia. Niin kuin tiedätte, mä asutaan täällä siskon kämpässä. Terkkuin sinne, jos katsotte muuten videoa nyt. Niin, siskon perheen kanssa. Me ollaan menossa nukkumaan tai kattoo niinku sarjaa. Sitten tuolta telkkarista kuuluu koko perhe tuolla. Ja olkkarissa kuuluu ihan täysin. Mun nimi on Erke Kitalta. Koko perhe lumoutuneena kattoo siellä. Siis ihan hirveän myötähäpä. Se on hauska. Mä tunnistan, että ne videot katsotaan. Ja se, totta kai, kattokaa, hei, hyvä juttu. Niin, älkää lopettakaa. Niin, älkää lopettakaa. Mutta sit kun mä oon itse siinä vieressä, joku kattoo, niin ihan hirveä jotenkin sillä. En usko, että Voices näkyy tämmöstä oikeesti. Tää vedetään California Lavea oikeesti finaalissa. Oi. Mut hienoa, että räppiikin täällä. Mä tykkään. Ai! Räppäri voitti Voise. Mä kyllä sytyn. Mielipide? Oikein. Arvostan, vaikka sä et edes kuuntele räppiä. Tää on muuten hyvä juttu, että on nähnyt Robottiimurin hetken videolla. Niin tää meidän skidi ei tarvii, kun toi on päällä, niin ei tarvii mitään viihdykettä, kun tää skidi vaan seuraa tota. Se on niin kiinnostava. Eli tää oli periaatteessa, mä oon valittanut tästä hinnasta 800 €, tää on vähän niinku leikkikaveri samalla. Mulla on vähän asiaa teille nyt tulevaisuudesta, mutta ennen sitä hei, ootteko te tsekannut jo mun merchi? HB Promotionin nettisivut löytyy meiltä linkin deski. Mut joo, niin kuin ehkä ootte jo jossain nähnyt, niin mä jään vanhempain vapaalle nyt 3 viikoksi toukokuussa. Mä mietin pitkään, että tuuks mä pitää sen. Mulla oli alkuperäinen ajatus, että mä en tuu pitää sitä ollenkaan. Nyt on siis viimeinen mahdollisuus ennen kuin muksu täyttää 2, mutta kyllä mä nyt halusin pitää sen, viettää just 3 viikkoa skidinkaa ja mä siis rakastan tehdä näitä hommia, nyt on hyvin lähtenyt unelmasarjan kautta ja muutenkin haluan koko ajan kasvattaa tätä omaa settiä, että mä voin tehdä tätä mun työksi mahdollisimman pitkään, niin tuntuu pahalta pitää tämmösiä breikkejä, mutta mä nyt kuitenkin halusin pitää tän, että ei ole montaa kertaa elämässä, nimittäin kun vanhempainvapaita pystyy pitää ja viettää aikaa muksun kanssa. Mutta mitä vanhempainvapaan jälkeen? Mun kontentti sisältö tulee muuttuu ihan pikkasen. Ensinnäkin nämä unelmasarja, niin tää tulee jatkossa kerran 2 viikossa. Eli nyt mä oon tehnyt viikoittaisia jaksoja. Välillä ne viikoittaiset jaksot on tosi jees, tuntuu, että saa tosi paljon kontsaa aina viikkoa, mutta sit varsinkin niinku kesäisin tai kun lätkäkaudet ohi, niin tuntuu, että se kerran viikossa on liikaa. Ja sit joka tapauksessa, niin sit kun kaudetkin alkaa, niin aina jos on kerran 2 viikossa jakso, niin joka jaksoon saa tyyliin matsin aika lailla ja musta tuntuu, että näistä jaksoista on vaan ylipäätään siis niinku parempia, vähän pidempiä mitä ne on nyt ollut, kun on kerran 2 viikossa aina jakso. Ja mitä muuta tapahtuu, mun pelikontsaa mä tuun siirtää takaisin videomuotoon myös. Eli teille, jotka seuraatte mun pelikontenttia ja muutenkin jos seuraatte pelkästään tätä unelmasarjaa, niin tiedätte sitten, että välillä rupeaa taas tulee videoita niinku peleistä. Eli mä siirrän vähän pelikontsaa takaisin liveistä videomuotoa, silti jotkut jutut jatkuu livenä, mutta jotkut sitten tulee siirtyä videomuotoon. En kerro nyt tästä enempää, mutta kunhan tiedätte sitten tulevaisuutta varten, ette te ihmettele, miksi rupeaa taas pelivideoitakin tulemaan. Mulla oli pitkään ajatus, että mä tuun oikeasti erottaa mun pelibrändin ja henkilöbrändin, kun musta tuntuu, että vähän eri ihmisiä saattaa kiinnostaa niin tää IRL-kontsa ja sit pelikontsa. Mut sit mä kuitenkin, mitä enemmän miettinyt, niin se pelaaminen on sen verran iso osa mua ja NRin pelaaminen ja näin. Ja mä joka tapauksessa teen sitä, niin mä pidän nyt kaikki samalla kanavalla. Ja joo, semmonen uutinen tähän loppuun. Eli tää nyt on viimeinen sisältö, mitä te tuutte näkemään multa ennen mun vanhempainvapaata, joten
hei, nähdään 3 viikon kuluttua ja pitäkää itsestänne huolta. Yes. Kiitos kun katsoitte ja seuraavaa kertaa. Moro!